Eli moi kaikki, eli esittelen tässä teille erilaisia korvakoruja, mitä olen tehnyt nyt teille myyntiin uutuuksia. Eli täältä löytyy tämmöisiä kuunsirppipöllöjä, tuossa on sinisenä ja sitten on vihreänä mallina. Sitten löytyy hevosen kenkiä pienempänä mallina ja isompana mallina. Sitten on tommosia kristalleja roikkuu. Sitten on erilaisia sieniä, eli violettisieniä, oranssit, punaiset, vaaleanvioletti ja keltaiset. Perhosina löytyy siniset, vaaleansiniset ja vaaleanpinkit. Sitten on keltaiset ja vihreät, saa eri värillä perhosia. Sydämiä löytyy punaisia lisää. Sitten on vanerisia, eli vanerisia kukkia. Sitten on vihreät ympyrät, vaneriset, siniset vaneriset ja oranssit, eli semmosia löytyy nyt tänä päivänä. Sitten löytyy nappikorvakoruja, tämmöisiä vähän erilaisia nappeja, tämmöisiä kukkia, nalleja, sitten on kukkia ja perhosia, sitten on roikkuvia nappeja tästä. Perhosia, kukkia, keltaisia ja pinkkikukkia, löytyy myös muunkin värisiä kukkia. Eli tämmöisiä koruja esittelin tänään.